Yes! Mustakari Memories lauantai pääesiintyjä, viimeinen esiintyjä, Erika Viikman. Hyvä. Ai pääesiintyjä? Ja sä oot pääesiintyjä. No kiva! Mahtavaa! Joo, siis tämähän on ihan todella kaunis paikka. Ja mä, kun mä tulin tänne äsken, mä olin, että wow, mikä tää on, että sairaan hieno niin kuin venue ja ihana mennä kohta tuohon vähän lauleskelemaan. Niin. Sulla on aikamoinen suksee ollut tässä viimeiset pari vuotta, niin miltä se on tuntunut ja miten pysyt vauhdissa mukana? Kumpi vie laivaa? Viekö Erika vai viekö laiva sinua? Välillä laiva kulkee vähän silleen, että kapteeni on vähän unessa, mutta suurimmilta osin Erika vie laivaa. Ja sit jos huomataan, että laiva vie Erikaa, niin sit pitää tehdä pieni korjausliike. Ja just niin. Että kyllä sen on huomannut, että ei koko ajan ole niinku ihan täydessä terässä, mutta sit pitää vaan yrittää elää silleen, että jaksaa olla mahdollisimman terässä. Just näin, ja olla itselle armollinen sitten aina. Just niin, armollinen, kyllä. Mitä siinä välipäivinä Viikman tekee, kun ei ole terässä? Mitä sä lataudut? No, mä lenkkeilen mun koiran kanssa. Joo. Ja sitten mä pelaan nykyään tennistä. Ja, wow. Ja sitten mä mun miesystävän kanssa vietän aikaa. Ja tai sitten mä vaan oon. En tee mitään. Se on just hyvä. Just näin. Joo. Mitä sun keikkarituaaleihin kuuluu? Kohta nouset lavalle, niin sä oot ainakin aika rauhallisen ja iloisen oloisena tässä. Joo. joo, mä oon yleensä ehkä, mua vähän jännittää aina ja mä en oo ehkä kauhean sosiaalinen, että mä silleen lataudun. Ja sitten mä tykkään meikata, että se on mulle jotain sellaista meditointia, siinä rauhoittuu ja tietää aina käden liikkeet. Ja siis se on, mä tykkään tehdä sen. Ja sit pukeutuminen on myös kivaa. Joo. Sulla on upeita vaatteita, ootko sä ite niitä suunnittelemassa vai onko sulla joku tiimi siihen värvättynä? Kyllä mä aika lailla ite luon noi kokonaisuudet, että välillä mä teetän ja sit välillä mä tilaan. Ja mä tykkään vaihdella asuja, että joka keikalla ei ole sama. Mulla on sellainen vaatekaappi aina mukana, jossa on sit osia ja mä niistä koostan aina asun. Se selkeästi kuuluu tuohon sun juttuun, että sulla on myös se niinku puoli mietittynä, niin se on aika makea homma. Joo, koska siis Madonnallakin on. Nimenomaan, niin miksei mulla. Niin. Siis, joo, se on mulle ehkä semmoista niinku omaa viihdettä, että mielenkiinto pysyy yllä, kun saa aina vähän jotain erilaista joka kerta. Joo, ihanaa. Hei, onks uutta musaa tekeillä? Joo, on itse asiassa ja aika pian tuleekin melkoinen pommi. Wow, ihanaa! Mut pommi tulee myös täällä niinku tolleen vartin päästä, sä nouset lavalle. Häh, vartin päästäkö jo? Ei, on siihen puoli tuntia. Mä olin ihan, missä se kello? Missä kello? Hyvä, mennään. Jes, kiitos. Mennään.